Lantiolevyinen haara-asento, polvet pikkasen pehmeinä, lantio neutraalissa, selkä neutraalissa asennossa, ei liian pystylantio, mutta ei myöskään silti notkoselkää. Käännät vaan päätä ylös, nenä alas. Sitten pikkuhiljaa lähdetään isontamaan tätä liikettä, eli rullaa pikkasen sinne alas, anna käsien roikkua, rullaa takas ylös, käännä nenä ylös kohti kattoa. Seuraavalla kerralla joko saman verran tai ihan pikkasen enemmän alemmas ja omaan tahtiin. Eli hengittele ihan rauhallisesti. Ei tarvitse miettiä, missä vaiheessa liikettä hengität, mihin suuntaan. Ja ei tarvitse tehdä mun tahtiin, vaan ihan omaan tahtiin. Rullailet hitaasti ylös. Ja rullailet hitaasti alas. Ja joka rullauskerta, jos haluat, niin voit mennä pikkasen vielä alemmas. Ja seuraavalla kerralla, kun rullaat sieltä ylös, niin pyöräytä olkapäät taakse ennen kuin käännät nenän sinne ylös asti. Käyt siellä alhaalla tai alempana, vielä vähän alempana. Rullaat rauhallisesti ylös, pyöräytä olkapäät taakse, käännä nenä ylös kohti kattoa, alas kohti lattiaa. Ja sitten pikkuhiljaa voit rullailla sinne ihan niin alas asti vaan kun pääset, jos haluat mennä sinne. Polvia kannattaa tosiaan pitää pikkasen koukussa. Mukavampi rullailla sieltä ylös, varsinkin jos vähänkin tuntuu siellä alaselässä. Tai tietenkin jos tuntuu alaselässä vähän enemmän, niin silloin kannattaa pitää tämä rullaus sitten vaan sellaisena yläselkärullauksena. Eli pieni matka vaan alas. Tai jos sulla on alaselkävaivoja niin, että et välttämättä uskalla rullata sinne alas asti, niin silloin polvien koukistaminen saattaa helpottaa sitä liikettä. Tai sitten tosiaan just älä rullaa sinne alas asti. Omien tuntemuksien mukaan.